Menkää kaikki tuonne Vaasan Mustasaareen. Maskun liike teitä siellä palvelee. Menkää kaikki tuonne Vaasan Mustasaareen. Melkein ilmaiseksi mööpeleitä saa. Kun prosentteja 10 vai joutuu maksamaan. Ja peräkärryllä ne sitten kotiin kuljettaa. Menkää kaikki tuonne Vaasan Mustasaareen. Maskun liiketeitä siellä palvelee. Palvelee! Kun vuosikauden prosenteilla siellä kaupataan, niin tuotteen omaa hintaa enää tuskin tunnetaan. Menkää kaikki tuonne Vaasan Mustasaareen. Maskun kauppa teitä siellä palvelee. Menkää kaikki tuonne Vaasan Mustasaareen. Jos löydätte sellaisen paikan. Joo, tässäkö se on se masku, joka Vaasan Mustasaaressa. No niin, löytyyhän se, kun aikansa kiertää kaikki karut. No niin, se siistä alennuksista. Ei siellä mitään 90% näkynyt. 80 jotakin, mutta ei tiedä yhtään, että mitä se koski, mitä asioita. Ostamatta jäi ja jäi peräkärrykin kotiin. Ei muuta kuin. Hasta la viskaamassa.